No ei tässä mitään erikoista osaa jutustaa, mutta pojat nyt ensimmäiseksi ihmettelee sitä, että milloin nämä ylimääräiset kertausharjoitukset loppuu ja milloin se sota alkaa. No joku tapahtuma, tuollainen erikoinen seikkailu tai vaikea tehtävä, jonka te olette suorittanut. Kertokaapa siitä. No ei meillä mitään vaikeita ollut eikä sen kummallisempia. Mutta tuossa nyt pikkusen nauratti, kun oliko se nyt 14. päivä, kun 5 hyökkäysvaunua tärettiin ja yksi pysähtyi, niin pojat meni pistimellä 3 kappaletta rassaamaan kansilukkua auki ja ryssät riippui ja piti kiinni sitä. Ja kun pojat otti pistimen kärjepuolet kansiluukusta, niin silloin ryssät ravutti luukkuun ja heitti käsikranaatin. Ja 4. kerkesi heittää, mutta sitten kun ne viimeisen kerran lonkottivat, niin pojat teette puolestaan käsikranaatin sisään, mutta ei ne ryssät sitten enää heittänyt. Ja mulla on kiikkustuoli tuolla teltassa, niin se pannaan mäelle vaan, ja mulla on kiikarikivääri, niin hyvissä täältä. Ja luultanti istuu siis keinutuolissa mäellä ja kiikari. En minä vielä ole istunut, mutta jos kiire tulee, jotta pojille tiukka, niin sitten nostetaan kiikkustuoli siihen mäelle.